Tämä on Raili Tuovilan muutto. Näin lähtö on meillä. Te tänne jäätte. Toisianne sijastamme hyvälkäätte. Sama aurinko meille paistaa päivät. Saman tanhujen rakkaus muistoksi jäivät. Teitä ystävät, naapurit, rakastimme niin. Ei muistomme teistä jää unohduksiin. Vieraalle pohjalle luoda voi uutta. Myös ihmiset siellä antavat turvallisuutta. On tupamme autio aivan, kätemme hyvät näki sen kaiken vaivan. Tätä pirttiä tahdomme kaikesta kiittää, se muistoihin rakkaisiin iäksi liittää. Täällä kaikukoon laulut ja iloiset soinnut, riemuiten mekin täällä on voitu. Talo toinen seisovi jossain tuolla, ystävän luona, mielemme toisella puolella. Siellä ootamme aikaa, sen milloin alkaa onni taas kolkuttaa oven illoin. Siellä säppemme avaamme selälleen, ilo on tullut luoksemme jäädäkseen. Se oli se.